10. Cthulhu-paapan muistelman kunniaksi. Tänään lukuvuorossa Cthulhun kutsu. Niistä mahtavista voimista tai olennoista saattaa mahdollisesti joku vielä olla jäljellä. Se joku on peräisin mittaamattoman kaukaiselta ajalta, jolloin tietoisuus kenties ilmeni hahmoina ja muotoina, jotka aikaa sitten ovat väistyneet kehittyvän ihmisyyden tieltä. Näistä hahmoista vain runous ja legendat ovat säilyttäneet häilyvän muiston ja kutsuneet niitä jumaliksi, hirviöiksi, mitä erilaisimmiksi taruolennoiksi. Algernon Blackwood. Osa 1. Savihirviö. Mielestäni armeliain asia elämässä on ihmismielen kyvyttömyys ymmärtää kaikkea sitä, mitä maailma pitää sisällään. Me elämme tietämättömyyden levollisella saarella keskellä äärettömyyden mustaa merta, eikä meitä ole tarkoitettu matkustamaan kauas. Tieteet, jotka pyrkivät kukin omille tahoilleen, ovat toistaiseksi vahingoittaneet meitä vain vähän, mutta jonain päivänä erilliset tiedonpalaset tullaan liittämään yhteen, ja silloin eteemme avautuu niin kammottava näkymä todellisuudesta ja omasta kauhistuttavasta asemastamme sen keskellä, että menetämme paljastuksen voimasta kokonaan järkemme, tai pakenemme kuolettavaa valoa uuden pimeyden ajan rauhaan ja turvaan. Teosofit ovat yrittäneet arvailla, kuinka kauhistuttavan mahtava on se kosminen piiri, jonka sisällä maailmamme ja ihmisrotumme jatkaa sattumanvaraista elämäänsä. He ovat vihjailleet oudosta henkiin jääneestä elämänmuodosta tavalla, joka hyytäisi veren, elleivät he verhoaisi vihjauksiaan lempeään optimismiin. Mutta heidän avullaan en nähnyt sitä vilahdusta kielletystä maailmasta, joka värisyttää minua, kun ajattelen sitä ja saa minut toilaltani, kun näen siitä unia. Tuo vilahdus, kuten kaikki kammottavat vilahdukset totuudesta, tuli näkyviin, kun sattuman kautta yhdistin erillisiä asioita. Tässä tapauksessa vanhan sanomalehtiuutisen ja kuolleen professorin muistiinpanot. Toivon, ettei kukaan muu osu tekemään samaa kuin minä, ja jos säilytän henkeni, en missään tapauksessa aio koskaan tietoisesti antaa apuani näin hirvittävän asiaketjun yhdistämisessä. Luulen, että myös professori aikoi vaieta siitä osasta, jonka tiesi, ja että ilman äkillistä kuolemaansa hän olisi tuhonnut muistiinpanonsa. Tietämykseni asiasta alkoi talvella 1926-27, kun isosetäni George Gamble Angel kuoli. Hän oli Brownin yliopiston seemiläisten kielten emeritusprofessori Providencessa, Rhode Islandin osavaltiossa. Professori Angel oli muinaisten käsikirjoitusten tunnustettu asiantuntija, ja huomattavien museoiden johtajat turvautuvat usein hänen apuunsa. Tästä syystä monet saattavat muistaa hänen poismenonsa 92 vuoden iässä. Hänen kotiseudullaan kiinnostusta lisäsi kuolinsyyn hämäryys. Professori oli saanut kohtauksen palatessaan Newportin laivalta. Todisteen mukaan hän oli äkisti kaatunut jouduttuaan merenkulkijalta näyttäneen neekerin tönäisemäksi. Tämä neekeri oli ilmestynyt eräältä niistä oudoista pimeistä pihoista, joita on äkkijyrkällä Kukkulan rinteellä, jonka kautta kulkee oikotie satamasta vainajan kotiin William Streetille. Lääkärit eivät löytäneet mitään näkyvää kuolinsyytä, mutta päätyivät hämmennyksen sävyttämän väittelyn jälkeen siihen, että jokin tuntematon sydänvika yhdistettynä vanhuksen liian ripeään kävelyvauhtiin hänen kiivetessään ylös jyrkkää rinnettä oli aiheuttanut kuoleman. Vielä silloin minulla ei ollut mitään aihetta epäillä sitä päätelmää, mutta viime aikoina olen alkanut ihmetellä ja enemmänkin kuin vain ihmetellä. Isosetäni perijänä ja testamentin toimeenpanijana, hän näet kuoli lapsettomana leskenä. Minun oli määrä käydä perusteellisesti läpi hänen paperinsa. Tässä tarkoituksessa siirsin hänen arkistonsa kokonaisuudessaan asuntooni Bostoniin. Amerikan arkeologinen seura tulee julkaisemaan suuren osan käsittelemästäni materiaalista, mutta yhden laatikon sisältö hämmensi minua niin suuresti ja halusin ehdottomasti välttää sen näyttämistä ulkopuolisille. Laatikko oli lukittu, enkä löytänyt avainta ennen kuin mieleni juolahti tutkia henkilökohtainen avainrengas, jota professori aina piti taskussaan. Silloin onnistuinkin avaamaan laatikon, mutta vain kohdatakseni vielä suuremman ja tiiviimmin suljetun arvoituksen, sillä mitä saattoivat merkitä löytämäni savinen korkokuva, hajanaiset, kiireessä tehdyt muistiinpanot ja selostukset sekä lehtileikkeet.
Oliko setäni tullut myöhemmillä vuosillaan herkkäuskoiseksi ja langennut jopa kaikkein ilmeisimpiin petosyrityksiin? Päätin etsiä käsiini henkilön, joka oli muovannut tämän eriskummallisen kuvan ja teollaan nähtävästi häirinyt vanhan miehen mielenrauhaa. Korkokuva oli karkean suorakulmion muotoinen, alle tuuman paksuinen ja noin 5 tuumaa leveä ja 6 tuumaa korkea. Se oli ilmeisesti peräisin nykyajalta. Kuvan aihe oli kuitenkin kaikkea muuta kuin moderni, niin tunnelmaltaan kuin toteutukseltaan. Sillä vaikka kubistisen ja futuristisen taiteen tekijöiden päähänpistot ovat moninaisia ja sekavia, he eivät kovin usein käytä sitä salaperäistä säännöllisyyttä, joka piilee esihistoriallisissa kirjoituksissa. Ja jonkinlaista kirjoitusta suurin osa kuvan koukeroista näytti todellakin olevan. Mutta siitä huolimatta, että tunsin hyvin setäni tutkimukset ja kokoelmat, en kuitenkaan kyennyt tunnistamaan tätä nimenomaista kieltä tai edes mitään kieliryhmää, johon se olisi saattanut kuulua. Hieroglyfien yläpuolella oli kuvioita, jotka ilmeisesti olivat esittävinään jotain, mutta toteutuksen impressionistinen tyyli teki hyvin vaikeaksi arvata, mistä oli kyse. Se näytti olevan jonkinlainen hirviö tai hirviötä kuvaava symboli. Joka tapauksessa hahmo oli ilmiselvästi sairaaloisen mielikuvituksen tuotetta. Jos sanon, että jokseenkin yliherkkä mielikuvitukseni loihti silmieni eteen yhtä aikaa kuvat mustekalasta, lohikäärmeestä ja ihmiskarikatyyristä, teen hyvinkin oikeutta savikuvan hengelle. Olion pää oli paisunut ja lonkeroinen, ja groteskiin suomuiseen ruumiiseen liittyi surkastunut siipipari. Mutta nimenomaan yleisvaikutelma teki oliosta niin pelottavan. Hahmon takana oleva maisema viittasi muinaiskreikkalaiseen arkkitehtuuriin. Tämän omituisen kuvan lisäksi laatikko sisälsi kirjoituksia, jotka lehtileiken nippua lukuun ottamatta oli tehty professori Angelin loppuaikojen käsialalla ja joissa hän ei ollut edes yrittänyt käyttää kirjallista tyyliä. Tärkeimmältä dokumentilta näyttävä kirjoitus oli otsikoitu Cthulhun kultti, ja otsikko oli tekstattu äärimmäisen huolellisesti, jottei täysin tuntematonta nimeä luettaisi väärin. Tämä käsikirjoitus oli jaettu 2 osaan, joista ensimmäinen oli otsikoitu 1925, Unet ja unityöt, H.A. Wilcox, 7 Thomas Street Providence, R.L. Ja toinen, kertomus komisario John R. LeGrasse, 121 Bienville Street, New Orleans, L.A., 1908, AASN kokoontuminen. Huomautuksia samasta ja professori Webbin selonteko. Muut paperit olivat kaikki lyhyitä muistiinpanoja. Osa oli selostuksia eri henkilöiden oudoista unista, osa sitaatteja ja teosofista kirjoitusta ja julkaisusta. Eritoten W. Scott Eliotin teoksesta Atlantis ja kadonnut Lemuria. Ja loppu, kommentteja pitkään eläneistä salaseuroista ja maanalaisista lahkoista, joihin oli liitetty viitteitä mytologisiin ja antropologisiin lähdeteoksiin, kuten esimerkiksi Fratzerin Kultainen oksa ja Murrayn Länsi-Euroopan noitakultit. Lehtileikkeet käsittelevät ruokottomia mielisairauksia ja joukkohulluuden tai manian purkauksia keväällä 1925. Pääkäsikirjoituksen ensimmäisessä osassa kerrottiin hyvin merkillinen tarina. Ensimmäinen maaliskuuta 1925 neuroottisen ja kiihtyneen oloinen hoikka ja tumma nuori mies saapui tapaamaan professori Angelia mukanaan outo savikuva, joka oli vielä silloin läpensä kostea ja tuore. Hänen kortissaan luki nimi Henry Anthony Wilcox, ja setäni tunnisti hänet erään jotenkuten tuntemansa erinomaisen perheen nuorimmaksi pojaksi, joka oli viime ajat opiskellut kuvanveistoa Rhode Islandin taideopistossa ja asunut yksin Liljatalossa lähellä kyseistä oppilaitosta. Wilcox oli varhaiskypsä nuorukainen, jota pidettiin nerokkaana, mutta äärimmäisen omalaatuisena, ja hän oli lapsesta asti herättänyt huomiota oudoilla tarinoilla sekä kummallisten unien selostuksilla, joita hänellä oli tapana kertoa. Hän itse sanoi olevansa psyykkisesti yliherkkä, mutta tuon ikivanhan kauppakaupungin maanläheiset asukkaat luokittelivat hänet yksinkertaisesti vain kahjoksi. Wilcox ei ollut koskaan viihtynyt kaltaistensa seurassa,
ja hän oli jättäytynyt vähitellen sosiaalisen elämän ulkopuolelle. Nykyään hänet tunsivat vain muutamat esteetikot muista kaupungeista. Jopa Providencen taideseura, joka ehdottomasti halusi pitää kiinni sovinnaisuudestaan, oli havainnut hänet toivottomaksi tapaukseksi. Professorin kirjoituksessa kerrottiin, että kuvanveiste oli vieraille saavuttuaan muitta mutkitta pyytänyt isäntäänsä käyttämään arkeologista tietämystään ja auttamaan häntä korkokuvan hieroglyfien tunnistamisessa. Hän puhui unelmoivalla kankealla tyylillä, josta sai teennäisiä vieraantuneen vaikutelman, ja setäni vastasi hänelle jokseenkin terävästi, sillä savilaatan ilmiselvä tuoreus viittasi johonkin aivan muuhun kuin arkeologiaan. Nuoren Wilcoxin vastaus, joka teki setääni niin suuren vaikutuksen, että hän painoi sen muistiinsa ja kirjoitti ylös sanatarkasti, oli fantastisen runollinen ja varmaankin tyypillinen koko hänen keskustelulleen. Olen sitemmin saanut havaita tämän piirteen olevan hänelle hyvin luonteenomainen. Hän sanoi, se on todellakin uusi, sillä tein sen viime yönä nähdessäni unia oudoista kaupungeista, ja unet ovat vanhempia kuin synkeä Tyros, tai mietiskelevä Sfinksi, tai puutarhojen ympäröimä Babylon. Tämän jälkeen hän aloitti sekavan kertomuksensa, joka äkkiä herätti setäni nukkuvat muistikuvat ja kuumeisen kiinnostuksen. Edellisenä yönä oli tuntunut lievä maanjäristys, voimakkain Uudessa Englannissa muutamaan vuoteen, ja se oli tehnyt suuren vaikutuksen Wilcoxin mielikuvitukseen. Levolle mentyään hän oli nähnyt ainutlaatuisen unen mahtavista kivikaupungeista täynnä jättiläismäisiä paaseja ja taivaaseen kurkottavia monoliitteja, jotka tihkuivat vihreää limaa ja huikuivat pahan suopaa kauhua. Seinät ja pilarit olivat olleet hieroglyfien peitossa, ja jostain epämääräisestä pisteestä alapuolella oli kuulunut ääni, joka ei ollut lainkaan ääni, vaan kaoottinen tuntemus, jonka saattoi tulkita ääneksi vain mielikuvituksessa. Wilcox yritti silti kuvata sitä kirjainyhdistelmällä, joka oli lähes mahdotonta ääntää. Cthulhu Fatahen. Tämä sekava äänne oli se avain, joka herätti professori Angelin muistin ja sai hänet niin levottomaksi. Hän kuulusteli kuvainveistäjää tieteellisen pikkutarkasti ja tutki lähes raivokkaan kiihtyneenä korkokuvaa, jota nuorukainen oli hereille hätkähtäessään havainnut olevansa tekemässä, kylmissään ja pukeutuneena vain yöpaitaansa. Setäni syytti korkeaa ikäänsä. Wilcox kertoi myöhemmin siitä, ettei ollut heti tunnistanut hieroglyfejä ja kuvan hahmoa. Monet hänen kysymyksistään olivat Wilcoxin mielestä lähes asiaankuulumattomia, varsinkin ne, joissa professori yritti yhdistää nuorukaisen tiettyihin outoihin lahkoihin tai salaseuroihin, eikä Wilcox voinut käsittää toistuvia vaitiololupauksia, joita professori tarjosi vastineeksi siitä, että hänelle myönnettäisiin jäsenyys johonkin laajalle levinneeseen, mystiseen tai pakanalliseen uskonlahkoon. Kun professori Angel vakuuttui siitä, että kuvanveistäjä ei todellakaan tiennyt mistään lahkoista tai salaperäisistä opeista, hän alkoi pommittaa vierastaan vaatimuksella saada kuulla jatkossakin selontekoja tämän unista. Näin tapahtuikin säännöllisesti, sillä ensimmäisen tapaamisen jälkeen käsikirjoituksessa kerrotaan päivittäin nuoren miehen vierailusta, joiden aikana hän selosti hätkähdyttäviä katkelmia öisistä näystään. Niiden pääsisältö oli aina jokin kammottava, massiivinen kivimaisema tummine, tihkuvine kallioineen, maanalaisen äänen tai älyn päästäessä monotonisesti arvoituksellisia äänialtoja, jotka vaikuttivat täysin käsittämättömiltä. Kahta useimmin toistuvaa äänettä voi kuvata kirjainyhdistelmillä Cthulhu ja Raileach. Maaliskuun 23. päivä Wilcox ei käsikirjoituksen mukaan enää saapunutkaan, ja tiedustelukäynti hänen asunnollaan paljasti, että häneen oli iskenyt merkillinen kuume, ja hänet oli viety perheensä luo Waterman Streetille. Hän oli huutanut ääneen yöllä herättäen useita muita taiteilijoita rakennuksessa, ja sen jälkeen hänen tilansa oli vaihdellut vain täyttömuuden ja hourailun välillä. Setäni soitti heti perheelle ja seurasi siitä pitäen tarkasti potilaan tilan kehittymistä, käyden usein Thayer Streetillä tapaamassa tohtori Topeia, joka oli vastuussa tapauksesta. Nuorukaisen kuumehoureisessa mielessä liikkui nähtävästi outoja asioita, ja välistä tohtori värähti kertoessaan niistä. Wilcox ei ainoastaan toistellut jo aikaisemmin näkevien unia, vaan puhui soperille myös jostain mailien korkuisesta jättiläisestä, joka käveli tai laahusti eteenpäin.
Hän ei koskaan seikkaperäisesti kuvannut tätä oliota, mutta satunnaiset hysteeriset sanat tohtori Topein toistamina saivat professorin vakuuttuneeksi siitä, että kyseessä täytyy olla sama nimetön hirviö, jota Wilcox oli yrittänyt kuvata unessa tekemässään savikuvassa. Viittaukset tähän olioon, tohtori jatkoi, eläsivät poikkeuksetta nuoren miehen vajoamista horrokseen. Hänen ruumiinlämpönsä ei kumma kyllä ollut suuresti normaalin yläpuolella, mutta muuten hänen tilansa viittasi nimenomaan kuumesairauteen eikä mielenhäiriöön. Huhtikuun toinen päivä, noin kello 3 iltapäivällä, Wilcoxin kaikki oireet lakkasivat äkisti. Hän nousi istumaan vuoteellaan, hämmästyi suuresti täytessään olevansa kotona ja oli täysin tietämätön kaikesta, mitä hänelle oli tapahtunut niin unissa kuin todellisuudessa maaliskuun 22. päivän illan jälkeen. Tohtori Topei totesi hänet terveeksi ja hän palasi asuntoonsa 3 päivän kuluttua, mutta professori Angelille hänestä ei enää ollut hyötyä. Kaikki oudot unet olivat hävinneet tervehtymisen myötä, ja setäni lakkasi pitämästä kirjaa hänen yöseikkailuistaan, kuunneltua viikon ajan hyödyttömiä ja mitään sanomattomia selostuksia täysin tavanomaisista uninäyistä. Tähän päättyi käsikirjoituksen ensimmäinen osa, mutta viittaukset tiettyihin sekalaisiin muistiinpanoihin antoivat minulle runsaasti ajattelun aihetta, itse asiassa niin suuresti, että vain minuun juurtunut skeptisismi, joka silloin tällöin muodosti elämänfilosofiani perustan, voi selittää sen, että yhä epäilin taiteilijan rehellisyyttä. Kyseisissä muistiinpanoissa selostettiin eri henkilöiden unia samalta ajanjaksolta, jolloin Wilcox oli kärsinyt oudosta koettelemuksestaan. Nähtävästi setäni oli pikaisesti alkanut tehdä erittäin laajoja tiedusteluja lähes kaikkien sellaisten ystävien keskuudessa, joita hän saattoi kuulustella vaikuttamatta tungettelevalta, pyytäen saada joka päivä kuulla, millaisia unia he olivat nähneet, ja kysyen päivämääriä, jolloin he mahdollisesti olivat viime aikoina nähneet outoja näkyjä. Hänen tiedusteluihinsa suhtauduttiin nähtävästi vaihtelevasti, mutta hän oli varmasti saanut vastauksia ainakin niin paljon, ettei kukaan normaali mies selvinnyt siitä ilman sihteeriä. Alkuperäinen kirjeenvaihto ei ollut tallella, mutta setäni muistiinpanoista muodostui perusteellinen ja erittäin merkittävä tiivistelmä. Seurapiirien ja liike-elämän keskivertoihmisten uuden Englannin perinteisen maansuolan keskuudessa tehdyt kyselyt olivat lähes täysin tuloksettomia, vaikkakin levottomia, mutta epämääräisiä öisiä vaikutelmia ilmeni siellä täällä, aina maaliskuun 22. ja huhtikuun 2. päivän välillä. Sama ajanjakso, jolloin nuori Wilcox oli maannut kuumehoureissaan. Tiedemiehistä ei ollut juuri enempää apua, tosin 4 tapauksessa hämärät kuvaukset viittaavat hetkellisiin vilahduksiin oudoista maisemista ja yhden vastaajan kohdalla mainitaan myös jonkin epänormaalin pelko. Taiteilijoilta ja runoilijoilta setäni sai etsimänsä vastaukset, ja tiedän, että yleinen paniikki olisi päässyt valloilleen, jos he olisivat päässeet vertailemaan muistiinpanoja. Näin ollen, kun alkuperäiset kirjeet puuttuivat, epäilin puoliksi, että aineiston kokoaja oli tehnyt johdattelevia kysymyksiä, tai että hän oli muunnellut saamiaan vastauksiaan saadakseen ne sen mukaisiksi, kuin hän oli alitajuisesti toivonut. Sen johdosta olin edelleen sitä mieltä, että Wilcox oli huijannut vanhaa tiedemiestä saatuaan jotenkin tietää hänen hallussaan olleista vanhasta materiaalista. Nämä taiteilijoilta saadut vastaukset kertoivat levottomuutta herättävän tarinan. Helmikuun 28. ja huhtikuun 2. päivän välisen ajanjakson suuri osa heistä oli nähnyt hyvin eriskummallisia unia, ja ehdottomasti voimakkaimmillaan nämä unet olivat olleet kuvaveistäjän kuumesairauden aikana. Suurin osa heistä oli nähnyt hyvin eriskummallisia unia, ja ehdottomasti voimakkaimmillaan nämä unet olivat olleet kuvaveistäjän kuumesairauden aikana. 1/4 niistä, jotka raportoivat yleensä mitään, kertoivat näyistä ja oudoista äänistä, jotka vastasivat Wilcoxin kuvauksia, ja jotkut unennäkijöistä tunnustivat tunteneensa äkillistä pelkoa jättiläismäistä nimetöntä olentoa kohtaan. 1/4 niistä, jotka raportoivat yleensä mitään, kertoivat näyistä ja oudoista äänistä, jotka vastasivat Wilcoxin kuvauksia, ja jotkut unennäkijöistä tunnustivat tunteneensa äkillistä pelkoa jättiläismäistä nimetöntä olentoa kohtaan, joka oli näyttäytynyt heille loppuaikoina. Eräs tapaus, joka muistiinpanoissa selostetaan erityisen tarkasti, oli hyvin surullinen. Laajalti tunnettu arkkitehti, joka tunsi vetoa teosofiaan ja okkultismiin,
menetti täydellisesti järkensä samana päivänä, jolloin Wilcox sairastui ja menehtyi useita kuukausia myöhemmin kirkuen lakkaamatta, että hänet pelastettaisiin karanneelta helvetin asukilta. Jos setäni olisi kertonut näistä tapauksista nimillä, eikä vain numeroilla, olisin yrittänyt saada tietoihin lisävahvistusta omilla tutkimuksillani, mutta näin ollen onnistuin etsimään heistä käsin vain muutamia. He kaikki kuitenkin vahvistivat muistiinpaneen tiedot kokonaisuudessaan. Olen usein miettinyt, olivatko kaikki professorin kyselyjen kohteet yhtä ymmällään kuin tämä osa. On hyvä, etteivät koskaan tule saamaan selitystä. Kuten jo mainitsin, lehtileikkeet käsittelevät paniikin, manian ja hulluuden purkauksia kyseisen ajanjakson aikana. Professori Angel oli varmaankin palkannut käyttöönsä useita avustajia, sillä leikkeiden lukumäärä oli suunnaton ja niitä oli joka puolelta maapalloa. Öinen itsemurha Lontoossa, jossa yksinen nukkuja oli heittäytynyt ikkunasta päästettyään ensin järkyttävän kirkaisun. Erään eteläamerikkalaisen sanomalehden päätoimittajalle lähetetty sekava kirje, jossa joku fanaatikko julistaa kurjaa tulevaisuutta näkyjensä perusteella. Kaliforniasta saapuneessa leikkeessä kuvataan teosofista siirtokuntaa, jonka jokainen jäsen pukee ylleen valkoisen kaavun juhlistaakseen jotain jumalallista täyttymystä, jota ei kuitenkaan koskaan tule. Kun taas Intiasta lähetetyissä leikkeissä puhutaan varovaiseen sävyyn vakavista alkuasukkaiden levottomuuksista maaliskuun loppupuolella. Voodoo-orgioiden määrä moninkertaistui Haitissa ja Afrikasta tulee tietoja rauhattomuuksista. Amerikkalaisilla upseereilla on samoihin aikoihin vaikeuksia tiettyjen heimojen kanssa Filippiinillä, ja New Yorkissa poliisit joutuvat hysteeristen leventtialaisten hyökkäyksen kohteeksi maaliskuun 22. ja 23. päivän välisenä yönä. Myös Länsi-Irlannissa on liikkeellä villejä huhuja ja tarinoita, ja fantasiamaalari nimeltään Ardois Bonot ripustaa rienaavan unimaisemman Pariisin kevätnäyttelyyn 1925. Mielisairaaloissa tapahtuneet välikohtaukset ovat niin lukuisia, että vain ihme on saattanut estää lääkäreitä huomaamasta outoja yhtäläisyyksiä tapausten välillä ja tekemästä kummastuneita johtopäätöksiä. Merkillinen leikekokoelma kaiken kaikkiaan. Nyt pystyn tuskin edes kuvittelemaan, kuinka paatuneen tyynenä silloin laskin ne kädessäni. Mutta silloin olinkin vakuuttunut, että nuori Wilcox oli tiennyt professorin mainitsemista vanhemmista tapauksista. Osa 2. Komissaario Le Grassen kertomus. Vanhat tapaukset, jotka olivat saaneet setäni kiinnostumaan kuvanveistäjän unesta ja korkokuvasta, muodostivat hänen pitkän käsikirjoituksensa toisen osan. Siitä ilmenee, että professori Angel oli aikaisemminkin nähnyt nimettömän hirviön demoniset ääriviivat, ihmetellyt tuntemattomia hieroglyfejä ja kuullut pahaenteiset tavut, joita voi kuvata ainoastaan sanalla Cthulhu. Ja kaikki tämä liittyi niin mieltä kiihottavaan ja kammottavaan tapaukseen, ettei ole mikään ihme, että hän alkoi ahdistella nuorta Wilcoxia kysymyksillä ja vaatimuksilla lisätiedoista. Tämä aikaisempi kokemus oli sattunut vuonna 1908, siis 17 vuotta aikaisemmin, Amerikan arkeologisen seuran vuosikokouksessa St. Louisissa. Professori Angelilla oli ollut keskeinen osa kaikissa keskusteluissa, kuten sopikin hänen asiantuntemuksensa ja tietonsa omaavalle miehelle. Ja hän oli ensimmäisiä, joiden puoleen kääntyivät ne lukuisat ulkopuoliset, jotka käyttivät kokousta hyväkseen saadakseen oikean vastauksen kysymyksiinsä ja asiantuntijan ratkaisun ongelmiinsa. Tärkein näistä ulkopuolisista pienkoko kokouksen mielenkiinnon keskipiste oli tavallisen näköinen keski-ikäinen mies, joka oli matkustanut New Orleansista asti saadakseen erikoistietoja, joita hänelle ei ollut mahdollisuutta kotikaupungistaan löytää. Hänen nimensä oli John Raymond Le Grasse, ja ammatiltaan hän oli poliisikomisario. Mukanaan hän kantoi vierailunsa syytä, groteskia, vastenmielistä ja ilmeisesti erittäin vanhaa kiviveistosta, jonka alkuperää hän ei kyennyt määrittämään. Ei ole syytä luulla, että komisario Le Grasse olisi ollut vähääkään kiinnostunut arkeologiasta. Päinvastoin, hän halusi saada selvyyden ongelmaansa puhtaasti ammatillisesta syystä. Veistos, Jumalan kuva, fetissi, mikä hyvänsä se nyt olikin, oli löydetty joitakin kuukausia aikaisemmin New Orleansista etelään sijaitsevilta metsäsoilta oletettuun voodoo-menojen pitopaikkaan tehdyn ratsian yhteydessä. Niin omalaatuisia ja kammottavia olivat nämä menot,
että poliisin oli pakko todeta paljastaneensa tähän asti täysin tuntemattoman synkän kultin, joka oli mittaamattomasti julmempi kuin jopa kolkoimmat afrikkalaisista noitauskonnoista. Sen alkuperästä ei saatu selville kerrassaan mitään lukuun ottamatta vangituilta jäseniltä kiristettyjä epämääräisiä ja uskomattomia kertomuksia. Tästä syystä poliisi oli niin innokas kuulemaan mitä tahansa muinaisesineitä koskevia tietoja, jotka saattaisivat auttaa heitä paikallistamaan pelottavan jumalankuvan ja sitä kautta jäljittämään kultin alkulähteensä saakka. Komissaario Le Grasse ei varmaankaan ollut valmistautunut siihen sensaatioon, joka hänen ongelmastaan syntyi. Yksi vilkaisu esineeseen riitti saamaan paikalle kokoontuneet tiedemiehet kiihtyneen, jännittyneeseen tilaan, ja he kerääntyivät hetkessä komisaarion ympärille voidakseen tutkia pientä veistosta, jonka täydellinen vieraus ja väärentämättömän ikivanha ulkoasu vihjäsivät niin voimakkaasti tuntemattomiin muinaisiin aikakausiin. Yksikään tunnettu veistotaiteen tyylisuunta ei ollut synnyttänyt tätä kammottavaa esinettä, mutta silti vuosisadat, jopa vuosituhannet, tuntuivat ikuistetun sen oudon vihertävään jostain tuntemattomasta kivestä tehtyyn pintaan. Veistos, jota lopulta kierrätettiin hitaasti mieheltä toiselle, lähempää ja huolellista tarkastelua varten, oli 7-8 tuumaa korkea ja huomattavan taiteellista tekoa. Se esitti hirviötä, jolla oli hämärästä ihmistä muistuttavasta ruumiinrakenteestaan huolimatta mustekalan pää, tuntosarvien peittämät kasvot, suomuinen, kumimainen ruumis, suunnattomat kynnet sekä etu- että takajaloissa ja selässä pitkät kapeat siivet. Tämä olento, joka tuntui uhkuvan, pelottavaa ja luonnotonta pahuutta, vaikutti pöhöttyneen pyylevältä ja se istui kyyristyneessä asennossa suorakulmion muotoisella kivilaatalla tai jalustalla, joka oli täynnä käsittämättömiä kirjoitusmerkkejä. Siipien kärjet koskettivat jalustan takareunaa, istuin täytti keskustan ja koukistuneiden takajalkojen pitkät kaarevat kynnet koskettivat etureunaa jatkuen sen yli noin neljäsosan matkasta kohti kivilaatan pohjaa. Mustekalamainen pää oli kumarassa niin, että kasvojen tuntosarvien päät pyyhkivät etujalkojen valtavia kynsiä, jotka puristivat istujan koholla olevia polvia. Kokonaisilme oli epänormaalin elävä ja veistoksen täysin tuntematon alkuperä teki olennon entistäkin pelottavammaksi. Se oli ehdottomasti hämmästyttävän ja mittaamattoman vanha, mutta yksikään piirre ei yhdistänyt sitä mihinkään tunnettuun taidemuotoon sivilisaation alkuajalta tai mihinkään muuhun aikaan. Kaiken lisäksi jopa veistoksen materiaali mysteeri, niljakas vihertävä musta kivi kultaisine ja värikkäinen täplinen ja juovinen ei muistuttanut mitään geologiasta tai mineralogiasta tuttua kiviainesta. Jalustassa olevat kirjoitusmerkit olivat yhtä lailla hämmentäviä, eikä yksikään läsnäolija, huolimatta siitä, että paikalla oli edustettuna puolet tämän alan asiantuntijoista koko maailmassa, kyennyt muodostamaan mielipidettä edes merkkien kaukaisimmista mahdollisista sukulaiskielestä. Ne, kuten veistoksen aihe ja materiaali, kuuluvat johonkin ihmiskunnalle pelottavan kaukaiseen ja vieraaseen, johonkin, joka hätkähdyttävällä tavalla viittasi vanhaan ja epäpyhään elämänkiertoon, jossa meidän maailmallamme ja käsityksellämme ei ole mitään merkitystä. Mutta kun muut läsnäolijat puristelivat kukin päätään ja tunnustivat tappionsa komisaarion ongelman edessä, oli seurueessa yksi mies, joka epäili hirviömäisessä hahmossa ja kirjoituksessa olevan jotain tuttua ja alkoi nyt hieman epävarmana kertoa tiedoistaan. Tämä henkilö oli edesmennyt William Channing Webb, Princetonin yliopiston antropologian professori ja huomattava tutkimusmatkailija. 48 vuotta aikaisemmin professori Webb oli kiertänyt Grönlantia ja Islantia etsien riimukirjoituksia, joita hän ei kuitenkaan ollut onnistunut löytämään. Mutta kaukana, Länsi-Grönlannin rannikolla, hän oli kohdannut eriskummallisen eskimoheimon tai ryhmän, jonka uskonto, omituinen paholaisen palvonnan muoto, oli hyytänyt häntä tarkoituksellisella verenhimoisuudellaan ja kuvottavuudellaan. Tästä uskonnosta muut eskimot eivät tienneet paljon ja mainitsevat sen vain väristen sanoen, että se oli peräisin ikivanhoilta ajoilta, jolloin maailmaa ei ollut vielä edes luotu. Ainutlaatuisten riittien ja ihmisuhrien lisäksi uskontoon liittyi outoja perinnerituaaleja, joissa palvottiin ylintä paholaisjumalaa eli Tornasukia, jonka rituaalit professori Webb oli huolellisesti tallettanut
foneettisella kirjoituksella ikääntyneen Angekokin eli noitatohtorin avustuksella, muuntaen äänet parhansa mukaan roomalaisille kirjaimille. Mutta juuri nyt etusijalla oli fetissi, jota tämä kultti oli palvonut, ja jonka ympärillä he tanssivat revontulien leimutessa korkealla jäähuippujen yläpuolella. Se oli, kertoi professori, hyvin karkeatekoinen kivinen korkokuva, joka sisälsi vastenmielisen hahmon ja arvoituksellista kirjoitusta. Ja sikäli, kun hän muisti, kyseinen fetissi oli pääpiirteissään ollut täysin samanlainen kuin tämä petomainen hirviö, joka nyt oli kokouksen osanottajien tarkasteltavana. Nämä tiedot, jotka läsnäolijat ottivat vastaan epäillen ja hämmästyneinä, osoittautuivat kaksin verroin kiinnostavammiksi komisaarille Grasselle, joka alkoi välittömästi ahdistella professoria kysymyksillä. Hänkin oli tallentanut suullisen rituaalin suolta pidättämiltään palvojilta ja anoi nyt professoria muistelemaan parhaansa mukaan äänteitä, jotka tämä oli kirjoittanut muistiin paholaisen palvoja eskimoiden luota. Yksityiskohtia vertailtiin kuumeisesti, ja hetken vallitsi tyrmistynyt hiljaisuus, kun sekä poliisi että tiedemies totesivat, että kaksi lähes eri puolilla maapalloa sijaitsevaa pakanauskontoa oli käyttänyt palvontamenoissaan täsmälleen samaa lausetta. Hokema, jota sekä eskimovelhot että Louisianan suopapit olivat identtisille jumalankuvilleen toistaneet, kuului suurin piirtein näin. Sanavälit on arveltu ääneen lausutussa rituaalissa esiintyneiden taukojen perusteella. Flui, mlafu, kthulu, reliä, vekaknagl, fatahen. Le Grassella oli vielä jotain lisättävää professori Webbin tietoihin, sillä useat hänen puoliverisistä vangeistaan olivat toistaneet hänelle, mitä vanhemmat palvojat olivat kertoneet sanojen merkitsevän. Teksti kuului seuraavasti. Talossaan, reliihissä, Cthulhu odottaa uneksien. Ja seuraavaksi, vastauksena yleisiin, kiihkeisiin pyyntöihin, komissaarille Grasse selosti mahdollisimman tarkasti kokemuksensa suopalvojen luona kertoen tarinan, jota setäni oli mitä ilmeisimmin pitänyt erittäin merkittävänä. Siinä oli samaa vivahdetta kuin myytintekijöiden ja teosofien villeimmissä unissa, ja se osoitti hämmästyttävää kosmista mielikuvitusta puoliverisissä hylkiöissä, joiden olisi viimeksi uskonut sellaista omaavan. 1. marraskuuta 1907 New Orleansin poliisi oli saanut kiihkeän avunpyynnön suo- ja laguunialueelta etelään kaupungista. Alueen uudisasukkaat, jotka olivat enimmäkseen alkukantaisia, mutta hyväntahtoisia, Lafitten miesten jälkeläisiä, olivat suuren kauhun vallassa jonkin tuntemattoman takia, joka oli hiipinyt heidän kimppuunsa yöllä. Kyse oli nähtävästi vuuduusta, mutta kammottavimmista vuuduusta, mitä he koskaan olivat kohdanneet. Osa heidän naisista ja lapsistaan oli kadonnut sen jälkeen, kun pahan suopa noitarumpu oli aloittanut hellittämättömän kuminansa syvällä mustissa, kirotuissa metsissä, jonne yksikään asukas ei uskaltanut mennä. Metsä oli täynnä mielipuolisia huutoja, raastavia kirkaisuja, hyytävää laulua ja tanssivia hornanliekkejä, eivätkä asukkaat kestäneet sitä enää, kertoi nääntynyt viestintuoja. Niinpä 20 miehen vahvoinen poliisijoukko lähti myöhään iltapäivällä liikkeelle kahdella hevosvaunulla ja yhdellä autolla värisevä uudisasukas oppaanaan. Kulkukelpoisen tien päähän tultuaan he jatkoivat jalan ja loiskivat maili toisensa jälkeen hiljaisina kammottavassa sypressimetsässä, jonne päivä ei koskaan saavu. Rumat juuret ja espanjalaissammaleen riippuvat rihmastot ympäröivät heidät, ja silloin tällöin he näkivät kosteita kivikasoja tai rapistuvia muurinkaistaleita, jotka vihjasivat hämäräperäiseen asutukseen ja pahensivat masennusta, jonka epämuodostuneet puut ja sienien peittämät sarakkeet saivat aikaan. Lopulta uudisasukkaiden asumuksina toimivat surkeat mökkipahaset tulivat näkyviin, ja hysteeriset asukit juoksevat piiloistaan kerääntyäkseen heiluvien lyhtyjen ympärille. Noitarumpujen vaimea kumina oli nyt jo kuultavissa paljon kauempaa, ja tuulen kääntyessä saattoi korviin silloin tällöin kantautua verta hyytävä kirkaisu. Ankean aluskasvillisuuden läpi näytti myös suodattuvan punertava kajo mittaamattoman kaukaa metsän yön tuolta puolen. Pelästyneet uudisasukkaat olivat haluttomia edes jäämään enää yksin, ja kieltäytyvät suoralta kädeltä lähestymästä tuumaakaan vertaa pakanallista palvontapaikkaa, joten komissaarille Grasse ja hänen 19 virkaveljeen joutuivat sukeltamaan ilman opasta kauhean mustalle polulle,
joita yksikään heistä ei ollut aikaisemmin astellut. Alue, jolle poliisit nyt saapuivat, oli perinteellisesti pahamaineinen, enimmäkseen tuntematon ja valkoisten miesten karttama. Oli olemassa legendoja salaisesta järvestä, jota yksikään kuolevainen ei ollut nähnyt, siellä vaani valtava ja muodoton, valkoinen polyyppimainen olio, jolla oli hehkuvat silmät, ja uudisasukkaat kuiskevat lepakonsiipisistä paholaisista, jotka keskiyöllä lensivät maanalaisista luolistaan palvomaan tätä olentoa. Heidän mukaansa se oli ollut siellä jo ennen Dilbreä, Lasalea tai Intiaania, jopa ennen metsän normaaleja eläimiä ja lintuja. Se oli itse painajainen, ja sen näkeminen merkitsi kuolemaa. Mutta se sai ihmiset näkemään unia, ja siitä he tiesivät pysyä poissa. Voodoo-orkia pidettiin toisin vain tämän vastenmielisen alueen reunimmaisessa kolkassa, mutta sekin oli tarpeeksi paha sijainti. Siitä syystä palmatomenojen pitopaikka olikin itse asiassa ehkä pelottanut uudisasukkaita enemmän kuin järkyttävät äänet ja tapahtumat. Vain runous tai hulluus voisi tehdä oikeutta niille äänille, joita Le Grassen miehet kuulivat tarpoessaan mustan rämeen läpi kohti punaista kajua ja vaimeita rumpuja. On ääniä, jotka ovat tunnusomaisia ihmisille, ja ääniä, jotka kuuluvat eläimille. Kammottavaa on kuulla yhtä, kun äänen lähteen pitäisi olla toista. Eläimellinen raivo ja orkastinen riemu kiihtyvät kohti riivattua huippuaan ulvonnan ja rääkäisyjen säestyksellä, jotka kirskuivat ja kajahtelivat öisen metsän halki kuin tuhoisa myrsky helvetin syvyyksistä. Silloin tällöin holtiton ulina taukosi, ja kurinalaiselta kuoralta kuulostavat käheät äänet kohosivat yhdessä laulamaan tuota pahaenteistä fraasia tai rituaalista lausetta. Mugnui, venahö, kothulu, reiliä, venahönnär, fatahen. Sitten poliisien saavuttua kohtaan, jossa puut olivat harvemmassa, heidän eteensä avautui äkkiä koko näytelmä. Neli heistä huojahteli, yksi pyörtyi ja kahdelta mieheltä pääsi hysteerinen huuto, joka onneksi peittyi voodoo-menojen hullun kakofonian alle. Le Grasse pirskotteli suovettä pyörtyneen miehen kasvoille ja kaikki seisoivat vapisten ja lähes hypnoosissa kauhusta. Suon luonnollisessa valonkajossa näkyi noin eekkerin laajuinen ruohikkoinen saari, joka oli puuton ja suhteellisen kuiva. Saarella tanssia kiemurteli niin sanoin kuvaamaton ihmiskummaisten lauma, että sellaisen saattaisi maalata ainoastaan Sime tai Angarola. Alastomina he kiljuivat, mylvivät ja vääntelehtivät valtavan ympyrän muotoisen kokkotulen ympärillä. Tämän tuliympyrän keskeltä saattoi silloin tällöin liekkiverhon repeillessä erottaa suuren, noin 8 jalkaa korkean graniittipaaden, jonka päällä lepäsi pienuudessaan epäsuhtaisena turmiollinen pienoisveistos. Tasaisin välimatkoin pystytetyistä 10 mestauslavasta muodostui laajempi ympyrä, jonka keskipisteenä oli liekkien piirittämä kivipaasi, ja näiltä lavoilta roikkuivat kadonneiden, avuttomien uudisasukkaiden oudolla tavalla silvotut ruumiit pää alaspäin. Palvojien piiri hyppi ja karjui lavojen muodostuman ympyrän sisäpuolella. Joukkien yleinen suunta oli vastapäivään loputtomassa pakkanaalisissa ruumisympyrän ja tuliympyrän välissä. Ehkäpä vain mielikuvitus, tai ehkä vain kaiku, sai yhden miehistä, temperamenttisen espanjalaisen, kuvittelemaan, että hän kuuli epäinhimillisiä ääniä, jotka kantautuvat vastaukseksi rituaaliin jostain kaukaisesta ja pimeästä kohdasta syvemmältä tästä vanhojen tarujen ja kauhien täyttämästä metsästä. Tämän miehen, nimeltään Joseph D. Calvez, tapasin myöhemmin kuulustellakseni häntä, ja hän osoittautui hämmentävän mielikuvitusrikkaaksi. Hän meni jopa niin pitkälle, että vihjasi kuulleensa valtavien siipien vaimeita iskuja ja nähneensä vilahduksen kiiltävistä silmistä ja massiivisesta valkoisesta ruhosta kaukaisimpien puiden takana, mutta luullakseni hän oli vain kuunnellut liikaa alkuasukkaiden taikauskoisia kertomuksia. Loppujen lopuksi miehet seisoivat kauhistuneena paikoillaan vain suhteellisen lyhyen ajan. Velvollisuus oli etusijalla, ja vaikka paikalla oli varmaan lähes 100 puoliviristä palvojaa, poliisit luottivat tuliaseidensa voimaan ja hyökkäsivät päättäväisinä inhan joukkion kimppuun. Seuraavat 5 minuuttia olivat sanoin kuvaamatonta hälyä ja kaaosta. Hurjia iskuja jaettiin, lakouksia ammuttiin, pakoja tapahtui, mutta lopulta Le Grasse sai laskea saaneensa 47 juroa vankia,
jotka hän pakotti pukeutumaan kiireesti ja asettumaan jonoon kahden poliisirivin väliin. 5 palvojaa makasi kuolleena ja 2 pahoin haavoittuneena asetettiin nopeasti kyhätyille paareille, joita heidän vankitoverinsa kantoivat. Le Grasse luonnollisesti otti veistoksen varovasti kivipaaren päältä ja kantoi sen mukanaan. Osoittautui, että vangit, joita kuulusteltiin sen jälkeen, kun oltiin taas saavuttu poliisiasemalle äärimmäisen hankalan ja rasittavan matkan jälkeen, olivat kaikki alhaista, puoliveristä ja henkisesti harhautunutta tyyppiä. Useimmat olivat merimiehiä, ja joukkoon kuuluneet neekerit ja mulatit, jotka olivat enimmäkseen länsi-intialaisia tai portugalilaisia Kap Verden saarilta, antoivat heterogeeniselle lahkolle vuuduun tuntua. Mutta ennen kuin montakaan kysymystä oli ehditty tehdä, kävi ilmeiseksi, että kyseessä oli jotain paljon syvempää ja vanhempaa kuin pelkkä neekerifetisismi. Niin rappeutuneita ja tietämättömiä kuin vangit olivatkin, he pitivät yllättävän tiukasti kiinni vastenmielisen uskontonsa perusideasta. He sanoivat palvovansa suuria muinaisia, jotka elivät aikakausia ennen ihmistä ja jotka olivat saapuneet nuorelle maapallolle taivaalta. Muinaiset olivat nyt poissa, maan sisällä ja merien alla, mutta heidän kuolleet ruumiinsa olivat paljastaneet salaisuutensa unien välityksellä ensimmäiselle ihmiselle, joka oli perustanut kuolemattoman uskonnon. Tämä oli se uskonto, ja vangit sanoivat sen olleen aina olemassa ja tulevan aina olemaan, piiloutuneena kaukaisiin autiomaihin ja pimeisiin paikkoihin joka puolella maapalloa, kunnes tulisi aika, jolloin suuri ylipappi Cthulhu nousisi synkästä talostaan Raelichin mahtavasta kaupungista merenpohjasta ja alistaisi maailman jälleen valtaansa. Hänen kutsunsa tulisi jonain päivänä, kun tähdet olivat oikeassa asennossa ja salainen lahko olisi aina odottamassa vapauttaakseen hänet. Mutta sitä ennen ei saanut kertoa enempää. Oli olemassa salaisuus, jota ei paljastettaisi edes kidutuksessa. Ihmiskunta ei suinkaan ollut ainoa älyllinen laji maapallolla, sillä pimeydestä saapui hahmoja tervehtimään harvoja uskollisia. Mutta ne eivät olleet suuria muinaisia. Yksikään ihminen ei ollut koskaan nähnyt muinaisia. Veistoskuva esitti mahtavaa Cthulhua, mutta kukaan ei tiennyt, olivatko muut juuri samanlaisia kuin hän. Kukaan ei osannut enää lukea vanhaa kirjoitusta, mutta tiedot välitettiin suullisesti. Laulettu lause ei suinkaan ollut salaisuus. Salaisuutta ei koskaan lausuttu ääneen, vaan ainoastaan kuiskattiin. Lause tarkoitti vain tätä. Talossaan reliefissä kuollut Cthulhu odottaa uneksia. Vain 2 vangeista todettiin olevan tarpeeksi täysjärkisiä hiritettäväksi. Loput toimitettiin hoitoon erilaisiin laitoksiin. Kaikki kielsivät osallisuutensa rituaalimurhiin ja vannoivat surmatöiden tekijöiden olleen mustasiipisiä, jotka olivat saapuneet heidän luokseen muinaisesta kokoontumispaikastaan noidutussa metsässä. Mutta näistä mystisistä liittolaisista ei koskaan saatu mitään yhtenäistä selvitystä. Suurimman osan tiedoistaan poliisit saivat Castro-nimiseltä suunnattoman iäkkäältä mestitsiltä, joka väitti käyneensä oudoissa satamissa ja puhuneensa lahkon kuolemattomien johtajien kanssa Kiinan vuorilla. Vanha Castro muisti pätkiä kammottavasta legendasta, jonka rinnalla teosofien spekulaatiot kalpenivat ja joka sai ihmiskunnan ja maailman tuntumaan todellakin nuorelta ja kuolevaiselta. Oli ollut aikakausia, jolloin toiset olennot hallitsivat maailmaa, ja heillä oli ollut mahtavia kaupunkeja. Niiden jäännöksiä, Castro kertoi, kuolemattomien kiinalaisten hänelle sanoneen, saattoi kyllä löytää mahtavina kivirakennelmina Tyynenmeren saarilta. He kaikki kuolivat jo aikoja sitten ennen ihmisen tuloa, mutta on tieteitä, joiden avulla heidät saattoi elvyttää, kun tähdet olivat taas saapuneet oikeaan asentoon iäisyyden kierrossa. Olivathan he itse saapuneet juuri tähdistä tuoden kuvansa mukanaan. Nämä suuret muinaiset, Castro jatkoi, eivät olleet kokonaan lihaa ja verta. Heillä oli hahmo. Eikö tämä tähdistä tehty kuva todistanut sen? Mutta se hahmo ei koostunut aineesta. Kun tähdet olivat oikein, he saattavat syöksyä maailmasta toiseen taivaan läpi, mutta kun tähdet olivat väärin, he eivät voineet elää. Mutta vaikka he eivät voineet elää, he eivät koskaan myöskään kuolleet. He makasivat kivihaudoissaan Raelichin suuressa kaupungissa mahtavan Cthulhun loitsujen ylläpitäminä, odottaen loistavaa ylösnousemusta, kun tähdet ja maailma olisivat jälleen valmiita ottamaan heidät vastaan. Mutta sen hetken koettaessa jonkin ulkopuolisen voiman täytyi vapauttaa heidän ruumiinsa. Loitsut, jotka säilyttivät heidät koskemattomina,
myös estivät heitä ottamasta ensimmäistä askelta, ja laskemattomien vuosimiljoonien vieriessä ohi he saattavat vain maata valveilla pimeydessä ja ajatella. He tiesivät kaiken, mitä universumissa tapahtui, sillä heidän puheensa oli ajatuksen siirtoa. Juuri tälläkin hetkellä he puhuivat haudoissaan. Kun ensimmäiset ihmiset ilmaantuivat iäisyyksien kaauksen jälkeen, suuret muinaiset puhuivat kaikkein herkkävaistoisimmille heistä vaikuttamalla heidän uniinsa, sillä vain siten suurten muinaisten kieli saattoi yltää nisäkkäiden lihallisiin mieliin. Silloin, kuiskasi Castro, ensimmäiset ihmiset perustivat lahkon pienien jumalankuvien ympärille, jotka suuret muinaiset näyttivät heille. Jumalankuvien, jotka oli tuotu muinaisina aikoina synkistä tähdistä. Lahko eläisi siihen asti, kunnes tähdet olisivat jälleen oikeassa asennossa ja salaiset papit vapauttaisivat mahtavan Cthulhun haudastaan, jotta hän herättäisi alamaisensa ja ottaisi taas paikkansa maailman valtiana. Se aika olisi helppo tunnistaa, sillä silloin ihmiskunnasta on tullut suurten muinaisten kaltaisia, vapaita ja villejä, hyvän ja pahan yläpuolella, lait ja moraali viskattuna syrjään, kaikki ihmiset huutaen ja tappaen ja juhlien suuressa ilossa. Sitten vapautetut muinaiset opettaisivat heille uusia tapoja huutaa, tappaa, juhlia, nauttia olostaan, ja koko maapallo peittyisi ekstaasiin ja vapauden liekkimereen. Sitä odottaessa lahkon tulisi asiankuulivilla menoilla pitää yllä noiden ikivanhojen tapojen muistoa ja viedä eteenpäin ennustusta niiden paluusta. Entisaikojen valitut miehet olivat puhuneet haudoissaan makaavien muinaisten kanssa unissa, mutta sitten oli tapahtunut jotain. Mahtava kivikaupunki Reiljeh patsaineen ja hautoinen oli vajonnut aaltoihin ja syvät vedet täynnään sitä ainutta alkuperäistä mysteeriä, jonka läpi edes ajatus ei voinut kulkea, olivat keskeyttäneet henkien keskustelun. Mutta muisto ei kuollut koskaan, ja ylipapit sanoivat, että kaupunki nousisi taas, kun tähdet olivat suotuisat. Silloin saapuisivat maan sisästä maan mustat henget, homeisina ja varjomaisina, kuiskaillen hämäriä huhuja, joita ne olivat kuulleet luolissaan unohtuneiden merien pohjalla. Mutta niistä vanha Castro ei uskaltanut puhua paljon. Hän keskeytti kiireesti, eikä minkäänlainen taivuttelu tai viekkaus auttanut enää saamaan enempää selville häneltä. Muinaisten koostakaan hän ei kumma kyllä halunnut puhua. Lahkosta hän kertoi, että hän uskoi sen keskuspaikan sijaitsevan Arabian tietämättömillä aavikoilla, missä Airiem, pilarikaupunki, unelmoi piilossa ja koskemattomana. Lahko ei ollut yhteydessä Euroopan noitakulttiin, ja se oli käytännöllisesti katsoen tuntematon muille kuin jäsenilleen. Yhdessäkään kirjassa ei ollut koskaan varsinaisesti mainittu siitä, vaikkakin kuolemattomat kiinalaiset kertoivat, että hullun arabin Abdul al-Hazaririn kirjoittamassa Necronomiconissa on kaksoismerkityksiä, jotka asiaan vihkiytynyt voi ymmärtää haluamallaan tavalla, eritoten tämän paljon kiistelyn säkeen. Se kuollut ei ole, niin voi iäti maata. Aikojen myötä voi kuolokin laata. Le Grasse, joka oli syvästi vaikuttunut ja erittäin hämmentynyt kuulemastaan, oli turhaan kysellyt lahkon historiallisia yhteyksiä. Castro oli ilmeisesti puhunut totta sanoessaan sen olevan ehdoton salaisuus. Tulanen yliopiston asiantuntijat eivät osanneet sanoa lahkosta tai veistokuvasta mitään, ja nyt komisario oli tullut maan arvostetuimpien asiantuntijoiden luo kuullakseen vain professori Webbin selostuksen Grönlannin matkastaan. Kuumeinen kiinnostus, joka kokouksessa syntyi Le Grassen kertomuksesta ja siihen liittyvästä pienoisveistoksesta, näkyy kokouksen osanottajien myöhemmässä kirjeenvaihdossa, vaikkakin tapauksesta on tuskin edes mainintaa seuran virallisessa julkaisussa. Varovaisuus on luonteenomaista henkilöille, jotka ovat ammatissaan tottuneet silloin tälleen kohtaamaan huijareita ja petosyrityksiä. Le Grasse lainasi veistosta joksikin aikaa professori Webbille, mutta tämän kuoltua esine palautettiin hänelle pysyvästi. Sain tilaisuuden tarkastella sitä hänen luonaan vähän aikaa sitten. Se on todellakin kammottava kapistus ja huomattavan samankaltainen nuoren Wilcoxin unikuvan kanssa. En lainkaan ihmetellyt, miksi setäni niin innostui kuvanveistäjän tarinasta, sillä mitä muutakaan hän olisi voinut ajatella kuullessaan sen jälkeen, mitä oli jo Le Grassella saanut tietää lahkosta. Herkkävaistoisesta nuoresta miehestä, joka ei ollut vain nähnyt unta veistoshahmosta ja juuri samoista hieroglyfeistä, jotka olivat suolta löydetyssä veistoksessa ja Grönlannin paholaislaatassa, vaan oli unessaan myös kuullut ainakin kolme sellaista sanaa,
joita sekä paholaisen palvoja eskimot että puoliversit luisinalaiset palvontamenoissaan käyttivät, oli erittäin luonnollista, että professori Angel välittömästi käynnisti perusteellisen tutkimuksen, vaikkakin epäilin yhä mielessäni, että nuori Wilcox oli jollain epäsuoralla tavalla saanut tietää lahkosta ja keksinyt sarjan unia mutkistaakseen ja jatkaakseen mysteeriä setäni kustannuksella. Professorin keräämät muiden unien selostukset ja lehtileikkeet olivat tietysti vahva todiste Wilcoxin puolesta, mutta luontainen rationalismi ja koko asian uskomaton luonne saivat minut omaksumaan mielestäni järkevimmän selityksen. Niinpä, luettuani käsikirjoituksen vielä kerran huolellisesti läpi ja vertailtuani teosofisia ja antropologisia sivuhuomautuksia Le Grassen antamaan selostukseen lahkosta, lähdin matkaan kohti Providencea tavatakseni kuvanveistäjän ja antaakseni hänelle läksytyksen, jonka hän mielestäni oli ansainnut huijettua niin röyhkeästi iäkästä ja oppinutta miestä. Wilcox asui yhä yksin Thomas Streetillä Liljatalossa 17. vuosisadan bretagnelaisen arkkitehtuurin mauttomassa jäljitelmässä, joka pöyhistelee koristellulla julkisivullaan ihastuttavien siirtomaakauden aikaisten talojen keskellä vanhalla kukkulalla aivan Amerikan hienoimman yrjönaikaisen kirkontornin varjossa. Tapasin Wilcoxin työn touhussa asunnossaan ja päättelin heti, joka puolella lojuvia veistoksia katsellessani, että hänen neroutensa on todellakin syvällistä ja aitoa. Uskon, että ajan mittaan hänet tunnustetaan yhdeksi suurimmista dekanteista, sillä hän on kiteyttänyt saveen ja tulee jonain päivänä ikustamaan marmoriin samat paineiset ja fantasiat, jotka Arthur Machen herättää proosassaan ja Clark Ashton Smith tekee näkyviksi runoissaan ja maalauksissaan. Tummana, hauraana ja ulkoasultaan jokseenkin hoitamattomana, hän kääntyi raukeasti kuullessaan koputukseni ja kysyi asiaani nousematta tuoliltaan. Kun kerroin, kuka olin, hän osoitti kiinnostusta, sillä setäni oli herättänyt hänen uteliaisuutensa kysellessään hänen oudoista unistaan, mutta ei ollut koskaan selittänyt syytä tutkimuksiinsa. En tyydyttänyt hänen uteliaisuuttaan tässä suhteessa, vaan pyrin viekkautta käyttämällä saamaan hänet paljastamaan itsensä. Lyhyessä ajassa vakuutuin hänen täydellisestä vilpittömyydestään, sillä hän puhui unistaan tavalla, josta kukaan ei olisi voinut erehtyä. Unet ja niiden alitajuinen jäämistö olivat suuresti vaikuttaneet hänen taiteeseensa, ja hän näytti minulle sairaaloisen veistoksen, jonka ääriviivat saivat minut melkein vapisemaan tajutessani sen synkän voiman. Hän ei muistanut nähneensä veistoksen hahmoa alkuperäisenä muualla kuin omassa unessa tehdyssä korkokuvassaan, mutta ääriviivat olivat muodostaneet itsessään hänen tiedostamattomien käsiensä alla. Se oli epäilemättä sama jättiläishahmo, josta hän oli hourailut kuumettaudissaan. Hän teki pian selväksi, ettei todellakaan tiennyt salaisesta lahkosta mitään, lukuun ottamatta sitä, mitä setäni oli hellittämättömästi kysellessään sattunut paljastamaan. Ja jälleen yritin miettiä, millä tavalla hän olisi voinut päätyä merkillisiin vaikutelmiinsa. Hän puhui unistaan omalaatuisen runollisella tyylillä, maaleten silmieni eteen värisyttävän elävän kuvan massiivisesta kaupungista, joka oli rakennettu niljakkaisista vihreistä kivistä ja jonka geometria, kuten hän arvoituksellisesti sanoi, oli täysin luonnoton. Ja saaden minut pelon sekaisena kuulemaan mielessäni loputtoman puoliksi telepaattisen huudon maan alta, Cthulhu Fatahen, Cthulhu Fatahen. Nämä sanat olivat olleet osa kauhurituaalia, jossa kerrottiin kuolleen Cthulhun univalvojaisesta kiviholvissaan Raelichissä, ja ne tekivät minun suuren vaikutuksen huolimatta rationaalisesta luonteestani. Olin varma, että Wilcox oli joskus ohimennen kuullut lahkosta ja pian unohtanut sen kaiken muun yhtä lailla omituisen lukemisensa ja mielikuviensa keskellä. Myöhemmin Silkan vaikuttavuutensa voimalla se oli löytänyt tiensä alitajunnasta hänen uniinsa, korkokuvaan ja tähän kammottavaan veistokseen, jota nyt pitelin kädessäni. Hän oli siis huijannut setäni täysin viattomasti. Nuorukainen edusti ihmistyyppiä, josta en koskaan voi oppia mitään. Samaan aikaan hieman teennäinen ja hieman huonokäytöksinen, mutta olin valmis myöntämään, että hän oli sekä nerokas että rehellinen. Poistuin hänen luotaan ystävänä ja toivon hänelle kaikkea sitä menestystä, jota hänen lahjansa edellyttävät. Lahkon ongelma kiehtoi minua yhä ja aika ajoin elättelin toiveita henkilökohtaisesta maineesta, jonka saavuttaisin tutkimalla sen alkuperää ja yhteyksiä. Kävin New Orleansissa, keskustelin Le Grassen ja muiden poliisipartion vanhojen jäsenten kanssa, näin pelottavan veistokuvan ja jopa kuulustelin vielä elossa olevia puoliverisiä vankeja.
Vanha Castro oli ikävä kyllä kuollut joitakin vuosia aikaisemmin. Se, minkä nyt kuulin suoraan silminnäkijöiden kertomana, olkoonkin, että se oikeastaan oli vain yksityiskohtaista vahvistusta setäni kirjoitukselle, innosti minua yhä enemmän, sillä olin varma, että olin päässyt erittäin todellisen, erittäin salaisen, erittäin vanhan uskonnon jäljillä, ja että tuon uskonnon löytäminen tekisi minusta huomattavan antropologin. Asenteeni oli tuolloin yhä ehdottoman materialistinen, kuten toivoisin vieläkin olevan, ja käsittämättömän jääräpäisesti jätin huomiotta professori Angelin unimuistiinpanot ja lehtileikkeet. Eräs asia, jota aloin epäillä ja jonka nyt pelkään tietäväni, oli se, että setäni kuolema ei suinkaan ollut luonnollinen. Hän tuupertui kapealle kujalle, joka johti ylös kukkulaa vanhasta vierasmaalaisia merimiehiä kuhisevasta satamasta sen jälkeen, kun neekerimerimies oli varomattomasti tönäissyt häntä. En unohtanut lahkon luisinalaisten jäsenten sekarotuisuutta ja merimiestaustaa, enkä lainkaan yllättyisi kuullessani myrkkyneuloista ja salaisista menetelmistä, jotka ovat yhtä julmia ja vanhoja kuin lahkon mystiset riitit ja uskomukset. Le Grasse ja hänen miehensä on, totta kyllä, jätetty rauhaan, mutta Norjassa menetti henkensä eräs merimies, joka näki asioita. Kenties tieto setäni tarkemmista tutkimuksista, jotka hän oli aloittanut sen jälkeen, kun oli kuullut kuvaveistäjän kokemuksista, oli päätynyt pahansuopiin korviin. Uskon, että professori Angel kuoli, koska hän tiesi liikaa, tai koska hän olisi todennäköisesti saanut selville liikaa. Aika näyttää, tulenko kokemaan saman kohtalon kuin hän, sillä minä olen nyt saanut selville paljon. Osa 3. Kauhu merestä. Jos taivas joskus haluaa suoda minulle suosion osoituksen, se tulee olemaan sellainen, että kaikki tulokset pelkästä sattumasta, joka sai minut kiinnittämään huomioni palaseen mitätöntä hyllypaperia, pyyhkiytyvät täydellisesti pois. Tapaus ei olisi voinut sattua tavallisten toimieni yhteydessä, sillä kyseessä on erään australialaisen sanomalehden Sydney Bulletin vanha numero huhtikuun 18. päivältä vuonna 1925. Edes professorin palkkaamat avustajat eivät olleet huomanneet uutista, vaikka he keräsivät sen ilmestymisen aikaan ahkerasti materiaalia hänen tutkimuksiaan varten. Olin pääasiassa jo luopunut tutkimasta lahkoa, jota professori Angel kutsui Cthulhun kultiksi, kun olin vierailulla erään oppineen ystäväni luona Pattersonissa, New Jerseyssä. Hän oli paikallisen museon intendentti ja huomattava mineralogi. Tutkiessani eräänä päivänä näytekappaleita, jotka olivat huolimattomasti aseteltu museon takahuoneen varastohyllylle, silmiini sattui merkillinen valokuva eräässä kivien alle levitetyistä vanhoista sanomalehdistä. Lehti oli mainitsemani Sydney Bulletin, sillä ystävälläni on laajoja yhteyksiä kaikkiin mahdollisiin maailmankolkkiin, ja kuva oli rakeinen vedos hyytävästä kiviveistoksesta, joka oli lähes identtinen Le Grassen suolta löytämän patsaan kanssa. Innostuneena sysäsin arvokkaat näytteet sanomalehden päältä ja tutkin uutista tarkemmin. Petyin todetessani, ettei se ollut kovin pitkä. Seikat, joita sen perusteella saattoi päätellä, olivat kuitenkin äärimmäisen tärkeitä laimentunutta etsintääni ajatellen, ja revin artikkelin varovasti irti ryhtyäkseni heti toimiin. Uutinen kuului seuraavasti. Mystinen hylky löydetty mereltä. Vigilant saapunut avuton aseistettu uusseelantilainen alus hinauksessaan. Yksi eloon jäänyt ja yksi ruumis löydetty aluksesta. Kertomus epätoivoisesta taistelusta ja kuolemantapauksesta merellä. Pelastettu merimies kieltäytyy paljastamasta yksityiskohtia oudosta kokemuksestaan. Kummallinen jumalankuva löydetty hänen hallustaan. Tutkimus seuraa. Morrison-yhtiön rahtilava Vigilant, joka oli tulossa Valparaisosta, saapui tänä aamuna laituriinsa Darling Harbourissa hinaten perässään taistelussa vaurioitunutta höyryalus Aletsia, kotisatama Dunedin, Uusi-Seelanti, joka oli saatu näkyviin 12. huhtikuuta kohdasta 34 astetta 21 minuuttia eteläistä leveyttä ja 152 astetta 17 minuuttia läntistä pituutta. Löytöhetkellä aluksessa oli yksi elossa oleva mies ja yksi ruumis. Vigilant lähti Valparaisosta 25. maaliskuuta ja 2. huhtikuuta se joutui huomattavasti etelään kurssistaan poikkeuksellisen rajun myrskyn ja jättiläisaaltojen ajamana. Hylky ilmestyi näkyviin huhtikuun 12. päivänä. Päällepäin se näytti hylätyltä, mutta alukseen noustessa sieltä löydettiin yksi elon jäänyt puoliksi haurettilassa ja ruumis,
joka oli ilmeisesti ollut kuolleena runsaan viikon. Eloon jäänyt puristi sylissään kammottavaa noin puolen metrin korkuista kiviveistosta, jonka alkuperä on tuntematon. Sydneyn yliopiston kuninkaallisen seuran ja College Streetin museon asiantuntijat tunnustavat kaikki olevansa täysin neuvottomia sen suhteen, jonka eloon jäänyt sanoo löytäneensä höyryaluksen hytistä pienestä puisesta pyhäinlippaasta. Palattuaan tajuihinsa mies kertoi tavattoman oudon tarinan merirosvoista ja verilöylystä. Hän on Gustav Johansen, kohtalaisen älykäs norjalainen, ja hän oli toisena perämiehenä kaksimastoisella kuunarilla Emmalla, kotisatama Auckland, joka purjehti kohti Kalaota 20. helmikuuta 11 hengen miehistöllä. Johansenin mukaan Emman matka hidastui ja se ajautui huomattavasti etelään kurssistaan maaliskuun ensimmäisen päivän suuressa myrskyssä ja 22. maaliskuuta kohdasta 49 astetta 51 minuuttia eteläistä leveyttä ja 128 astetta ja 34 minuuttia läntistä pituutta se kohtasi Alertsin, jonka miehistö oli merkillinen ja häijynnäköinen joukko Etelänmeren saarelaisia ja puoliverisiä. Saatuaan jyrkän käskyn kääntyä takaisin, kapteeni Collins kieltäytyi, minkä seurauksena outo miehistö alkoi silmittömästi ja varoittamatta tulittaa kuunaria raskaalle tykistöllä, joka jostain syystä kuului Alertsin varustukseen. Emman miehet taistelivat vastaan, kertoo Johansen, ja vaikka kuunari alkoi upota vesirajansa alapuolelle osuneista laukauksista, he onnistuivat luovimaan vihollislaivan kylkeen ja nousemaan sen kannelle. Taistelussa mies luvataan hieman suurempaa raakalaisjoukkiota vastaan, Emman miehet joutuvat tappamaan heidät kaikki, johtuen rosvojen taistelutavasta, joka oli erityisen vastenmielistä ja hurja, vaikkakin varsin kömpelö. Emman miehistöstä kuoli 3, mukaan lukien kapteeni Collins ja ensimmäinen perämies Green. Jäljelle jääneet 8 ottivat toisen perämiehen Johansenin johdolla käyttöönsä vallatun höyryaluksen ja purjehtivat alkuperäiseen suuntaansa nähdäkseen, oliko heitä käsketty kääntymään takaisin mistään todellisesta syystä. Kertomuksen mukaan he saapuivat seuraavana päivänä pienen saaren luo, vaikka mitään sellaista ei tietämään mukaan sijaitsekaan siinä osassa merta, ja rantautuivat sille. 6 miestä sai jotenkin surmansa saarella, mutta Johansen on oudon pidättyvä tarinansa tässä osassa ja tyytyi vain mainitsemaan heidän pudonneen kalliokuiluun. Myöhemmin hän nousi yhden toverin kanssa Alertsiin ja yritti purjehtia sillä, mutta huhtikuun toisena päivänä he joutuivat myrskyn armoille. Tästä päivämäärästä eteenpäin pelastumiseensa asti 12. huhtikuuta Johansen muistaa vain vähän, eikä pysty muistamaan edes päivää, jolloin hänen kumppaninsa William Bryden kuoli. Brydenin kuolemalle ei ole mitään näkyvää syytä. Luultavasti se on aiheutunut rasituksesta tai paleltumisesta. Denedinasta saapuneessa sähkeessä kerrotaan, että Alert tunnettiin siellä saarilla kauppaa käyneenä aluksena, jolla oli huono maine satamamiesten keskuudessa. Sen omisti merkillinen joukko puoliverisiä, joiden säännölliset kokoukset ja öiset käynnit syvällä metsässä herättivät suurta kummastusta. Alus oli purjehtunut ulapalle suuressa kiireessä heti maaliskuun ensimmäisen päivän myrskyn ja maanjäristyksen jälkeen. Aucklandin kirjeenvaihtajamme kiittää Emman ja sen miehistön mainetta erinomaiseksi, ja Johansenia kuvataan järkeväksi ja kunnialliseksi mieheksi. Meriministeriö aikoo suorittaa koko tapausta koskevan tutkimuksen, jonka määrä alkaa huomenna. Tällöin pyritään tekemään kaikki mahdollinen, jotta Johansen puhuisi asioiden kulusta vapaammin kuin tähän saakka. Siinä kaikki paholaismaisen veistoksen kuvan lisäksi, mutta minkä ajatusvyöryn se saikaan päässäni aikaan. Tässä oli uusia arvokkaita tietoja Cthulhun kultista ja todiste siitä, että kultti oli levinnyt myös merille. Mikä sai sekarotuisen miehistön vaatimaan Emmaa kääntymään takaisin, kun he purjehtivat kammottava Jumalan kuva mukanaan? Mikä oli se tuntematon saari, jolla 6 Emman miehistön jäsentä oli kuollut, josta perämies Johansen oli niin salaperäinen, mitä oli paljastunut meriministeriön tutkimuksissa ja mitä Deneninassa tiedettiin turmiollisesta lahkosta? Ja ennen kaikkea, mistä oli kyse tässä kaikkea muuta kuin luonnollisessa päivämäärien yhteydessä, joka antoi pahaenteisen ja nyt myös kiistämättömän merkityksen niille tapahtumain kuluille, jotka setäni niin huolellisesti oli kirjannut? 1. maaliskuuta meillä 28. helmikuuta kansainvälisen päivämäärävyöhykkeen mukaan tulivat maanjäristys ja myrsky. Dunedinassa Alert ja sen vastenmielinen miehistö olivat innokkaana syöksyneet ulapalle
aivan kuin käskyn saaneina. Ja toisella puolella maapalloa runoilijat ja taiteilijat olivat alkaneet nähdä unia oudosta niljakkaasta kivikaupungista samalla kun nuori koaveistaja muovaili nukkuessaan kammottavan Cthulhun hahmon. 23. maaliskuuta Emman miehistö rantautui tuntumattomalle saarelle, jolla 6 miestä kuoli, ja samana päivänä herkkävaistoisten ihmisten unet muuttuvat yhä elävämmiksi ja pelottavammiksi jättiläishirviön ahdistellessa heitä, samalla kun eräs arkkitehti tuli hulluksi ja kuvanveistäjä vaisi äkisti horrokseen. Entä sitten huhtikuun 2. päivän myrsky, päivä, jolloin kaikki unet kosteasta kivikaupungista lakkasivat ja Wilcox heräsi vahingoittumattomana oudosta kuumettaudistaan? Mitä merkitsi kaikki tämä ja mitä merkitsivät vanhan Castron vihjaukset mereen vajonneista, tähdissä syntyneistä muinaisista ja heidän tulevasta valtakaudestaan, heidän uskollisesta lahkostaan ja unien hallinnastaan? Olenko saapunut sellaisten kosmisten kauhujen äärelle, joita ihmismieli ei voisi kestää, jos niin oli? Kyseessä täytyy olla pelkästään mielenkauhu, sillä jotenkin huhtikuun 2. päivä oli merkinnyt loppua sille hirviömäiselle uhalle, joka oli yrittänyt vallata ihmiskunnan sielun. Samana iltana, vietettyäni kiireisen päivän sähkeitä lähettäen ja matkaa järjestellen, hyvästelin isäntäni ja nousin San Franciscon junaan. Samana iltana, vietettyäni kiireisen päivän sähkeitä lähettäen ja matkaa järjestellen, hyvästelin isäntäni ja nousin San Franciscon junaan. Vajaan kuukauden kuluttua saavuin Dunedeniin, jossa sain kuitenkin kuulla, ettei merimieskapakoissa istuskelleista oudoista lahkolaisista tiedetty juuri mitään. Sataman roskaväki oli niin kaikenkarvaista, ettei kukaan ollut kiinnittänyt heihin erityistä huomiota. Tosin kuulin epämääräisiä mainintoja eräästä tämän joukkion tekemästä matkasta sisämaahan, jolloin kaukaisilta kukkuloilta oli kuulunut vaimeaa rummutusta ja näkynyt punaisia liekkejä. Aucklandissa sain tietää, että Sydneyssä pidetyn pintapuolisen ja tuloksettoman kuulostelun jälkeen Johansen oli palannut kaupunkiin keltainen tukka muuttuneena valkoiseksi ja myöhemmin myynyt talonsa West Streetillä ja matkustanut vaimonsa kanssa takaisin entiseen kotikaupunkiinsa Osloon. Järkyttävästä kokemuksestaan hän ei suostunut kertomaan ystävilleen yhtään sen enempää kuin merioikeuden viranomaisille, eivätkä he voineet auttaa minua muuten kuin antamalla Johansenin osoitteen Oslossa. Seuraavaksi menin Sydneyhin ja kävin tuloksettomia keskusteluja merimiesten ja merioikeuden jäsenten kanssa. Näin kaupalliseen käyttöön myydyn Alertsin Sydneyn sataman pyörälaiturissa koostumatta siitä kuitenkaan mitään. Veistoskuva ja sen esittämää kyyristyvää hahmoa mustekalanpäineen, lohikäärmeen ruumiineen, suomuisine siipineen ja hieroglyfein koristeltuine jalustoineen säilytettiin Hyde Parkin museossa, jossa tutkin sitä pitkään ja perusteellisesti, todeten sen olevan äärimmäisen taidokasta käsityötä ja yhtä mystinen, hätkähdyttävä vanha ja samasta vieraasta materiaalista tehty kuin Le Grassen luona näkemäni pienempi patsas. Geologit, kertoi museon intendentti, olivat olleet täysin neuvottomia esineen suhteen, sillä he vannoivat, ettei maapallolta löytynyt sellaista kiviainesta. Silloin muistin väristen, mitä vanha Castro oli Le Grasselle kertonut suurista muinaisista. He tulivat tähdistä tuoden kuvansa mukanaan. Ennennäkemätöntä mielenkuohuntaa tuntien päätin matkustaa Osloon tapaamaan perämies Johansenia. Saavuttuani Lontooseen jatkoin välittömästi kohti Norjan pääkaupunkia ja eräänä syyskuun päivänä astuin siistille satamalaiturille Ekebergin varjossa. Havaitsin, että Johansenin kotiosoite sijaitsi kuningas Haraldin ankaran vanhassa kaupungissa, joka piti elossa Oslon nimeä kaikkina niinä vuosina, jolloin muu kaupunki käytti nimeä Kristiania. Taitoin lyhyen matkan taksilla ja viehättävän vanhan kalkitun rakennuksen luo saavuttuani koputin oveen sydän pamppailen. Surullisen näköinen mustiin pukeutunut nainen vastasi koputukseeni ja koin suuren pettymyksen, kun hän kertoi minulle kangertelevalla englannilla, että Gustav Johansen oli kuollut. Hän ei ollut elänyt pitkään palunsa jälkeen, vaimo kertoi, sillä merellä koettu seikkailu vuonna 1925 oli murtanut hänet. Hän ei ollut kertonut vaimolleen enempää kuin muillekaan, mutta oli jättänyt pitkän käsikirjoituksen ammattiasioista, kuten oli itse sen sanonut, jonka hän oli kirjoittanut englanniksi ilmeisesti suojellakseen vaimoaan siltä varalta, että tämä olisi sattumalta alkanut tutkia kirjoitusta.
Johansenin kävellessä kapealla kujalla lähellä Göteborgin satamaa eräästä ullakkoikkunasta pudonnut paperipino oli iskenyt hänet maahan. Kaksi itä-intialaista merimiestä oli välittömästi auttanut hänet jaloilleen, mutta hän oli kuollut ennen ambulanssin tuloa. Lääkärit eivät löytäneet kuolemalle mitään perustavaa syytä ja arvelivat sen johtuneen sydänviasta ja heikentyneestä yleiskunnosta. Tuolla hetkellä tunsin sisuksien jäytävän mustan kauhun, joka ei tule jättämään minua rauhaan ennen kuin olen itsekin päässyt lepoon, tapaturmaisesti tai muulla tavoin. Saatuani lesken vakuuttuneeksi siitä, että yhteyteni hänen aviomiehensä ammattiasioihin oli tarpeeksi tärkeä, jotta hän saattoi luovuttaa käsikirjoituksen haltuuni, vein sen mukanani ja aloin lukea sitä Lontooseen matkaavalla laivalla. Kirjoitelma oli oppimattoman miehen hajanainen sepustus, merimiehen naivi yritys kirjoittaa takautuva päiväkirja, jossa Johansen pyrki selostamaan päivä päivältä viimeisen kauhean matkansa. En yritäkään lainata kirjoitusta sanatarkasti sen epäselvyyden ja liikasanaisuuden vuoksi, mutta kerron tarinan ytimen osoittaakseni, miksi laineiden ääni aluksen kylkiä vasten kävi minulle niin sietämättömäksi, että suljin korvani pumpulilla. Johansen ei, luen kiitos, tiennyt aivan kaikkea, vaikka hän näkikin kaupungin ja olennon, mutta minä en voi enää koskaan nukkua tyynesti ajatellessani kauhuja, jotka lakkaamatta vaanivat elämän tuolla puolella ajassa ja avaruudessa, ja niitä paholaismaisia hirviöitä, jotka saapuivat mahtavista tähdistä ja unelmoivat merien alla palveluksessaan painajaislahko, joka innokkaana odottaa päästäkseen vapauttamaan heidät maailman kimppuun heti, kun uusi maanjäristys nostaa heidän hirmuisen kaupunkinsa taas ylös valoon ja aurinkoon. Johansenin matka alkoi juuri siten, kuin hän itse merioikeudelle kertoi. Emma lähti Aucklandista pelkässä painolastissa helmikuun 20. päivänä ja myöhemmin alus joutui maanjäristyksestä syntyneen myrskyn kouriin. Tämä maanjäristys epäilemättä nosti meren syvyyksistä kauhun, joka valtasi ihmisten unet. Kun myrskystä oli selvitty, alus eteni taas hyvää vauhtia, kunnes Alert pysäytti sen maaliskuun 22. päivänä ja vaistosin perämiehen surun, kun hän kirjoitti laivansa tulituksesta ja uppoamisesta. Alertillä purjehtineista lahkolaisista hän puhui erityistä kauhua tuntien. Heissä oli jotain ainutlaatuisen vastenmielistä, joka sai heidän tuhoamisensa tuntumaan melkein velvollisuudelta. Ja Johansen on aidosti ihmeissään oikeusistunnossa esitetystä syytöksestä, jonka mukaan hänen miehistönsä oli käyttänyt taistelussa tarpeetonta julmuutta. Sitten otettuaan vallatun aluksen käyttöönsä, Johansenin johdolla miehet purjehtivat uteliaisuuden ajamina eteenpäin. Näkivät merestä ylös pistävän suuren kivipilarin ja kohdassa 47 astetta 9 minuuttia eteläistä leveyttä ja 126 astetta 43 minuuttia läntistä pituutta. He saapuivat liejuiselle rannalle ja näkivät levien peittämiä massiivisia kivirakennelmia, jotka eivät voi olla mitään muuta kuin maailman suurimman kauhun käsin kosketeltava ilmentymä. Railiihin painajaismainen kuolemankaupunki, jonka pimeistä tähdistä saapuneet valtavat, kuvottavat olennot rakensivat mittaamattoman kauan ennen historian alkua. Siellä makasi suuri Cthulhu laumoineen piilossa vihreissä, limaisissa hautaholveissa lähettäen lopulta ikuisuuksien jälkeen ajatuksia, jotka levittivät pelkoa herkkävaistoisten uniin ja kutsuivat käskevästi uskollisia saapumaan vapautuksen ja elpymisen pyhiinvaellusmatkalle. Mitään tällaista Johansen ei osannut epäillä, mutta luoja tietää, että hän pian näki tarpeeksi. Oletan, että vedestä pisti loppujen lopuksi esiin ainoastaan yksi rakennelma, pelottava monoliittihuippuinen kivilinnoitus, johon suuri Cthulhu oli haudattu. Kun ajattelen, mitä kaikkea siellä alhaalla voi olla odottamassa, haluan melkein tappaa itseni tältä istumalta. Muinaisten demonien tihkuvan Babylonin kosminen majesteettisuus ällistytti Johansenia ja hänen miehiään, ja he varmaan arvasivat, ettei näky ollut peräisin tältä tai yleensä miltään normaalilta planeetalta. Hämmästys vihertävien kivirakennelmien uskomattomasta koosta, hämmästys mahtavan monoliitin huimaavasta korkeudesta ja hämmästys kolossaalisten, patsaiden ja korkokuvien typerryttävästä samankaltaisuudesta Alertsin
pyhäinlippaasta löydetyn oudon jumalakuvan kanssa ilmenee tuskallisesti perämiehen pelonsekaisen kuvauksen joka riviltä. Vaikka Johansen ei tiennytkään futurismista mitään, hän yltää hyvin lähelle sitä kertoessaan kaupungista. Sen sijaan, että hän kuvaisi tarkkaan jotain tiettyä rakennelmaa, hän selostaa vain laveita vaikutelmia suurista kulmista ja kivipinnoista. Pinnoista, jotka olivat liian suuria ollakseen tästä maailmasta. Hirvittävistä kuvista ja hieroglyfeistä huokuen pahuutta. Mainitsen Johansenin puhuneen kulmista, koska se viittaa erään sen asiaan, jonka Wilcox kertoi minulle painajaisistaan. Hän sanoi, että hänen näkemänsä unimaiseman geometria oli epänormaali ja viittasi pelottavalla tavalla meidän maailmaamme vieraisiin ulottuvuuksiin. Hän sanoi, että hänen näkemänsä unimaiseman geometria oli epänormaali ja viittasi pelottavalla tavalla meidän maailmallemme vieraisiin ulottuvuuksiin. Nyt oppimaton merimies tunsi samoin katsellessaan tätä kauhistuttavan todellista maisemaa. Johansen ja hänen miehensä astuivat aavemaisen kukkulan viettävälle mutarannalle ja kiipesivät liukastellen pitkin niljakkaita kivipaasia, jotka eivät mitenkään voineet olla kuolevaisten käsien rakentamia portaita. Itse aurinkokin näytti olevan vääristynyt, kun sitä katseli vettyneestä kuoleman kaupungista nousevien myrkyllisten höyryjen läpi, ja sairaaloinen uhka ja kauhu väijyivät innokkaana veistettyjen kivien hulluissa pinnoissa, jotka yhdellä silmäyksellä olivat coveria ja toisella jokuperia. Pelko oli vallannut miehet jo silloin, kun he eivät olleet vielä nähneet muuta kuin kiveä, limaa ja leviä. Kukin olisi mieluusti painut, ellei olisi pelännyt muiden pilkkaa, ja vain vastahakoisesti he etsivät turhaan, kuten ilmeni, jotain sopivaa esinettä, jonka olisivat voineet viedä mukanaan muistoksi. Portugalilainen Rodriguez kiipesi ylös monoliitin huipulle ja huusi muille löydöstään. Muut seurasivat häntä ja katselivat kummastuneena valtavaa koristeltua ovea, jossa oli nyt jo tutuksi käynyt lohikäärmettä ja mustekalaa muistuttava korkokuva. Se oli, kirjoitti Johansen, kuin valtaisa ladon ovi, ja kaikki olivat yhtä mieltä siitä, että se todella oli ovi. Johtuen rakennelmaan reunustavasta kynnyksestä, koristellusta kamanasta ja pielistä, mutta he eivät osanneet sanoa, oliko se vaakasuorassa niin kuin lattialuukku vai viistossa niin kuin ulkokellarin ovi. Kuten Wilcox oli sanonut, paikan geometria oli täysin sekaisin. Ei voinut olla varmaa, että meri ja maa olivat horisontaalisia, ja siitä syystä kaikkien esineiden suhteellinen asema tuntui koko ajan vaihtelevan aiden kuin hourekuvissa. Bryden yritti työntää kiveä useista kohdista ilman tulosta. Sitten Donovan tunnusteli sitä tarkasti kulmista painaen jokaista ulkonemaa erikseen. Hän kiipesi loputtomasti pitkin groteskia kivilistaa. Sitä voi sanoa kiipeämiseksi, ellei rakennelma sittenkin ollut vaakasuora. Ja miehet ihmettelivät, miten mikään ovi maailmankaikkeudessa saattoi olla niin valtaisa. Sitten, hyvin hitaasti ja pehmeästi, suunnattoman oven yläosa alkoi vetäytyä sisäänpäin, ja he näkivät rakennelman olevan tasapainotettu. Donovan liukui alas, tai jotenkin taiteili itsensä takaisin pitkin kivistä ovenpieltä, ja liittyi tovereihinsa, ja kaikki katselivat hirviömäisillä kuvilla koristellun portin avautumissa. Tässä vääristyneessä fantasiamaailmassa se liikkui epäsäännöllisesti poikittain, niin että kaikki aineen ja perspektiivin lait tuntuivat olevan päälaellaan. Aukko oli niin musta, että sen pimeys oli melkein kuin aineellista. Näin itse asiassa täytyykin olla asian laita, sillä pimeys peitti näkyvistä sellaisia osia sisäseinistä, joiden olisi pitänyt paljastua portin avauduttua. Äkkiä se purkautui kuin savu syöksyessään kutistuneelle kuperalle taivaalle kalvomaisia siipiään räpytellen. Avautuneista syvyyksistä kohoava lemu oli sietämätön, ja jonkin ajan päästä tarkkakorvainen Hawkins uskoi kuulevansa alhaalta pahaenteisen lorisevan äänen. Kaikki kuuntelivat ja kuuntelivat yhä, kun se kompuroi kuolleten näkyviin ja haparoiden puristi niljakkaan vihreän ruhonsa mustan oviaukon läpi tuon turmiollisen kuolemankaupungin myrkylliseen ulkoilmaan. Johansen paran käsiala melkein pettää tässä kohdassa. Niistä kuudesta miehestä, jotka eivät selvinneet takaisin laivalle, hän uskoo kahden kuolleen silkasta säikähdyksestä tuolla kirotulla hetkellä.
Olentoa on mahdotonta kuvata, ei ole olemassa kieltä sellaiselle ikuisen mielipuolisuuden kirkuvalle hornalle, kaiken aineen voiman ja kosmisen järjestyksen ylimaalliselle vääristymälle. Se oli vuori, joka käveli tai vyöryi. Luoja, onko ihmekään, että toisella puolella maapalloa tunnettu arkkitehti menetti järkensä ja Wilcox Parka vajosi kuumehoureisiinsa sillä samalla telepaattisella hetkellä? Jumalankuvien olento, tähtien vihreä limainen sikie, oli herännyt vaatimaan omaansa. Tähdet olivat jälleen oikeassa asennossa ja ryhmä viattomia merimiehiä oli vahingossa onnistunut siinä, mitä ikivanha lahko oli turhaan yrittänyt. Vuosimiljoonien jälkeen suuri Cthulhu oli taas vapaa ja se riehui haltioissaan. Kolme miestä kuoli tahmaisten kourien iskuihin ennen kuin kukaan ehti liikahtaakaan. Lue suokaon heille levon, mikäli se on mahdollista tässä maailmankaikkeudessa. He olivat Donovan Guerrera ja Angstrom. Parker liukastui muiden kolmen syöksyessä sokeasti loputtomien vihreiden limaan peittyneiden kivien yli kohti venettä, ja Johansen vannoo, että mies hävisi aukkoon, joka ei kuulunut olla siinä. Aukkoon, joka oli teräväkulmainen. Niinpä vain Bryden ja Johansen selvisivät veneelle ja soutivat epätoivoisesti kohti Alertsia, samalla kuin jättimäinen hirviö loikki raskaasti niljakkailla kivillä ja pysähtyi epäröiden veden reunalle. Höyrykattila ei ollut kokonaan sammunut, vaikka kukaan ei ollutkaan jäänyt huolehtimaan siitä. Ja hetken kuumeisen työskentelyn jälkeen miehet saivat Alertsin jo liikkeelle. Hitaasti tuon järkyttävän näytelmän vääristyneiden kauhien keskellä sen potkuri alkoi piiskata myrkyllistä vettä ja kammottavalla kivirannalla, joka ei ollut tästä maailmasta, tähdistä tullut jättiläisolio kuolasi ja raivosi kuin Polyfemos kirotessaan Odysseuksen pakenevan aluksen. Mutta sitten, rohkeampana kuin tarujen kyklooppi, suuri Cthulhu liukui veteen ja lähti takaa ajoin valtaisilla, aaltoja nostattavilla vedoilla, joiden takana oli kosminen voima. Sen nähdessään Bryden menetti järkensä, nauraen siitä lähtien jatkuvasti, kunnes menehtyi eräänä yönä hytissään Johanssenin vaeltaessa houreisena kannella. Mutta Johansen ei ollut vielä luovuttanut. Tietäen, että se saisi varmasti Alertsin kiinni ennen kuin höyrypaine oli kasvanut tarpeeksi suureksi, hän päätti kokeilla epätoivoista keinoa. Hän kytki moottorin täydelle vauhdille, ryntäsi salamana kannelle ja käänsi ruoria. Vesi aluksen ympärillä kuohui ja vaahtosi, ja höyryn paineen koko ajan noustessa urhea norjalainen ohesi laivan suoraan päin ahdistajaansa, joka kohosi kirotuista aalloista kuin paholaiskaleerin keulakuva. Karmea mustekalan pää värähtelevine tuntosarvineen nousi melkein vankan höyryaluksen kokkapuun tasolle, mutta Johansen syöksyi hellittämättä sitä kohti. Jokin ritisi niin kuin repeävä rakko, iljettävä visva levisi niin kuin halkaistusta kampelasta, ilman täytti haju, joka oli kuin tuhannesta avatusta haudasta, ja kuului ääni, jota kertoja ei saattanut panna paperille. Hetken ajan laivan ympäröi karvas ja sokaiseva vihreä pilvi. Sitten näkyi vain myrkyllistä kuohuvaa limaa peräpuolella, jossa hyvä luoja, tuon sanoin kuvaamattoman tähtiolennon elastinen ruumis alkoi utuisesti muotoutua takaisin alkuperäiseen inhottavaan muotoonsa, samalla kun se jäi koko ajan yhä kauemmas taakse Alertsin lisätessä nopeutta höyrypaineen kohoamisen myötä. Siinä kaikki. Tämän jälkeen Johansen vain tuijotti hytistä löytynyttä jumalankuvaa ja valmisti silloin tällöin ruokaa itselleen ja mielipuolisesti hiihittävälle toverilleen. Hän ei yrittänytkään huolehtia kurssista rohkean pakonsa jälkeen, sillä tapaus oli syönyt jotain hänen sielustaan. Sitten tuli huhtikuun toisen päivän myrsky ja pilvet kasaantuivat hänen tajuntansa ympärille. Hän tunsi kiitävänsä äärettömyyden kirkkaissa kuiluissa, tekevänsä huimaavia matkoja ohivilistelevien galaksien poikki, komeetan pyrstöllä ratsastaessa tai syöksyvänsä holtittomasti alhaalta kuilusta ylös kuuhun ja kuusta takaisin kuiluun, samalla kun hänen korvissaan kaikui koko ajan vääristyneiden, riemukkaiden jumalien ja vihreiden lepakon siipien manalan paholaisten jylisevä pilkkanauru. Unta seurasi pelastus, Vigilant, merioikeuden istunto, Dunanedin kadut ja pitkä matka takaisin kotiin Ekebergin juurelle. Hän ei voinut kertoa kenellekään. Hullunahan häntä olisi vain pidetty.
hän kirjoittaisi näkemästään ennen kuolemaansa, mutta vaimo ei saanut tietää. Kuolema tulisi siunauksena, jos se vain kykenisi häivyttämään kaikki muistot. Tällainen oli lukemani käsikirjoitus, ja nyt olen pannut sen peltilaatikkoon, korkokuvan ja professori Angelin papereiden joukkoon. Niiden mukaan liitän vielä tämän itse kirjoittamani selostuksen. Selostuksen, jonka olen kirjoittanut testatakseni omaa täysjärkisyyttäni, ja jossa olen yhdistänyt kaikki ne tiedot, joita en toivo kenenkään enää toisten yhdistävän. Olen nähnyt kaikki universumin kauhut, ja tästä lähtien jopa keväinen taivas ja kesäkukat tulevat olemaan minulle kuin myrkkyä. Mutta en usko eläväni enää pitkään. Kuten menehtyi setäni, kuten menehtyi Johansen parka, niin tulen menehtymään minäkin. Tiedän liikaa, ja kultti elää yhä. Ilmeisesti myös Cthulhu elää yhä, lukittuna jälleen kivihautaansa, joka on suojannut häntä siitä lähtien, kun aurinko oli nuori. Hänen kirottu kaupunkinsa on jälleen vajonnut aaltoihin, sillä Vigilant purjehti paikan yli huhtikuisen myrskyn jälkeen, mutta hänen palvojansa maan päällä riehuvat, tanssivat ja murhaavat yhä syrjäisissä paikoissa kivipaasien ympärillä, joiden huipulla seisoo hänen kuvansa. Hän jäi varmaan loukkuun, ollessaan juuri mustassa hautakuilussaan, kun saari vajosi, sillä muuten maailma kirkuisi tällä hetkellä pelon ja raivon kourissa. Kuka tietää, miten kaikki tulee päättymään? Kerran noussut voi vajota, ja kerran vajonnut voi taas nousta. Inho odottaa ja unelmoi syvyyksissä, ja turmelus leviää ihmiskunnan rappeutuviin kaupunkeihin. Tulee aika, mutta en saa, enkä voi ajatella sitä. Rukoilen, että jos en selviä hengissä tämän selostuksen kirjoitettua, niin jäämistöni tutkijat asettavat varovaisuuden uhkarohkeuden edelle ja varmistavat, että käsikirjoitukseni jää ikuiseksi salaisuudeksi. Sen pituinen se.